Jahas. Sitä ollaan nytten vietetty joulupäivää. 25. joulukuuta. Joululauluja kuunnellen Pasi-radiokin loppui vasta iltapäivällä 4 aikoihin. Veti pitkän lähetyksen, ihan asiaohjelmaa. Mutta tässä pikkuhiljaa alkaa olla nälkä. Siispä ruokavinkki numero 5. Kohta hommi. Minä muuten kirjauduin pitkästä aikaa Jettinettiin. Siellä on nimitietoja. Kurventtely häve 6. Siksi pata, ente pata kreidin kuävää. Click here. This is my photo catalog of Nevjärä. Screening queue position is 1621. Yes, very nice. Currently have 6 photos, 6 photos. Juuri muuten minulla meni läpi tänne aloitussivulle. Ei aloitussivulle vielä, mutta ehkä se on siellä sitten huomenissa. Tai no, 24 tuntiahan on se hot photo juttu voimassa, niin voi ollakin sillä minä sain ensimmäisenä kautta aikain Finnairin OHL TU A330-302E Lenskarin ilmasta bannattua ja keskeneräisessä maalauskaaviossa. Sitä on katsottukin jo 6 kertaa. Jos vertaa Aurelaa, mitä on katsottu 0 kertaa. On tässä kansojen toivo huomiselle Suomen maalta. Nyt mennään tekemään sapuskaa. Tästä se lähtee naudan ulkofilee-pihvistä. Paketti auki. Vaatii aika terävän veitsen tosiaan. Vähän vaikea kuvata Otetaan kamera tuohon. Noin siitä. Tuossa on muuten makea lehmän kuva. Näkyyköhän se sinne? Tuskinpa. Paketti on voi kyllä vaikea avata tälleen, kun kameraa joutuu pitämään ihan kaulassa. Ja sieltä pihvit. Pihvit ulos paketista. Hupsista keikkaa. Tuo on joku mikäliä rätti imee lihanesteitä tuolla paketin pohjalla. Siitä ei pidä nyt välittää. Sitten aloitetaan. Ottaa päälle Suomen poika, ettei meitä toiset voita. Hilipati heijaa, tästä tulee pihvi. Hakkaa päälle Suomen poika, ettei meitä ryssät voita. Hilipati heijaa, tästä tulee pihvi. Avataan tuosta myös lenkkimakkarat.
tuosta keskeltä, kun vetää poikittaisviilon ja sitten ottaa sen paketista esiin. Pitäisi tulla. Nyt pitäisi tulla. Katsotaan tulee. Mites me poistettais tämä kortonki tästä kyrsästä? Lähteekö se ollenkaan? Pakkohan sen on lähteä, että se on siihen myös joskus laitettu. Ei nyt tonne laita kuin tuonne, mutta se on nyt vähän niinku kuoriutumisvaiheessa. Moha! No niin. Nyt saa olla tarkkana, että se lähtee ton viilon mukaisesti. Tosta kun varovasti vetäsee, niin sieltä se paljas pinta tulloo. Paljasta pintaa noin 3 hehtaaria tälläkin makkaralla. Enpä tiedä. Ainakin se on liukas. Tuosta muutama oliivi. Hyi kun haisee pahalle. Mitä liä ihme öljy sydämeitä ovatkaan Lidlistä ostettuja. On kyllä rasvasia öljyisiä. Varmaan palmuöljyä tai oliiviöljyä. Hyvinkin mahdollista, mutta se on tällaiselle suomalaiselle aivan yksi ja sama, mitä se öljy todellisuudessa on. Laitetaan vielä muutama tosta. Hummani hei, hummani hei. Hummani hei. Juokse siitä humma, kun tää taivas on niin tumma. Nyt se valtikka on paloiteltu pelkkiä siivuja. Kunnon toukka. Boing, boing, boing. Kaalitoukka. Sinä olet tuhoon tuomittu. Joudut pannulle pinaattilettujen tykö. Sitten oli hei! No niin, kohta päästään asiaan. Maustamisen aika. Harmisuola. Sidiu. Pussa grillimauste. Sidiu. Oregano. Sidiu. Mustapeppari, Men in Black, sidiu. Tabasco. Aukea. Ui, tippu se, no. Batman. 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 Siinä se nyt on. Oikein. Näyttää hyvältä. Pinaattilettuja, makkaraviipaleita, naudan ulkofile, pihviä. Miten tää tarkennus on nyt näin huono? No, kai siitä nyt saat idean kutakuinkin selville. Ja sitten noita oliiveita sekä runsaasti mausteita.